mutta totta kai poistu oli mitä lähdettiin hakemaan, eikä sillä tyylillä ollut niin väliä. Ja tuota, siihen pitää olla niinku tyytyväinen. Pelin osa-alueella ihan niinku tavallaan sitä jatkuvuutta pystytty tuottamaan, mutta ulkopelissä niin koko ajan pikkasen oli kässärin päällä. Ihan selkeästi kyllä tässä se kevään peli on jokaisella selkeä ytimessä. Että tuota, niin, mutta tarpeeksi ehkä esitys voittoissa riitti. Ja varmasti oli, jos oli tämä jokeriosasto, niin 3-2-2 kotiutuksia, niin varmasti siihenkin tosi tyytyväinen. No, siis kotiuttaminen oli hyvällä mallilla, mutta perätäytöt ja taktisesti jätettiin viimeisiin lyöntiin ja sitten tehtiin turhia takapalloja, koska olisi mun mielestä pyörittää ilman sitä takapalloakin peliä. Että. Mutta tuota, niin kuin sanoin, niin tarpeeksi ihan esitysvoittoja pitää olla tyytyväinen ja lauantaita kohti. Selvä. No Sami, se oli ihan pirteitä peliä ja tavallaan siinä vähän ehkä se sisäpeli ja ehkä se kotiutuspuolelta pikkasen. Tavallaan nyt tuli kuitenkin, ehkä enemmänkin saisi olla tietysti kolmosta, mutta se tulisi jatkuvuoden kautta tietysti. Mutta sinänsä nyt sisäpeli oli ja eikä nyt ulkopeli hirveästi, että tuossa oli kyllä aika hyviä lyöntejä Sotkamolla tänään, mutta kerro vaan. No joo, askel eteenpäin kuitenkin sitten eka pelistä, että niin kuin, oli pirteämpää peliä. Sieltä tietysti jäi niin paljon hampaankoloon, kun jaksot oli semmosia kuitenkin Sotkamosta, mistä niin kuin hyvällä pelillä olisi pystynyt päästä kyllä voitotkin. Siinä mielessä tyytyväinen, että askel eteenpäin ja tähtää ajatella ottelusarjana ja parannetaan seuraavan pelin. Niin, lauantaina seuraava kohtaaminen. Varmaan mitään nyt ei varmaan hirveästi vaihtamaan, että samalla miehillä varmaan no joo, jatketaan. Ei tässä nyt sille ole oikeastaan niinku syytä eikä mahdollisuuksia. Sama mennään ja parannetaan. Niin, parannettava vaan. No, Toni, no. Säkin olet ehtinyt ja päässyt no, jopa ihan ykköspalkinto tullut. On nyt siitä ja tässä oli mun mielestä ihan tietysti mailavarassa yksi etenkin se yksi kahden pinnan, mutta sitten oli ihan mun mielestä niin se oli ihan kohtuullista tuo lukkaripeli. No just tässä pohtaa, jos kysyt tuolle, niin mä en ole oikein tyytyväinen siihen. Että tietysti ne muutamat kärpäset, mitä nyt kaverista tuli, niin se nyt näyttää varmaan, että se oli hyvä se peli, mutta En kyllä ole tyytyväinen siihen. Että vähän mailan varassakin olisi voinut paljon parempia ratkaisuja tehdä, ettei ollut oikein siinäkään. Mutta ehkä siihen kaksi hyvää lyöntiä sattui, että yhdessä tuli kaksi juoksua ja sitten muutama pesänvaihto. Mutta parannettavaa kyllä valitettavasti jäi vielä. Mahdollisuus lauantaina parannettiin. Selvä, selvä. Sitä kohti sitten. No Juha, mitäs? Hyvä sisäpeli ainakin itsellä ja kärki niin kuin silleen toimi ihan laten perässä ja hyviä vaihtoja, mutta tietysti se sitten ehkä on vähän kapea tällä hetkellä tuo sisäpeli. Se pyörii aika pitkälti 3-4 kautta. No joo, ja sitten jos se jää joka vuoden vaalihin, niin on se on siitä aika huono pelatakaan hännällä, että niin ei sen puoleen. Että kyllä sieltä niin kuin pääsisi Hokkasesta edes aloittamaan, niin sieltä hännästäkin pystyisi pelaamaan, mutta eihän tuossa, kyllähän me nyt niinku tilannetta saatiin ja peli parani aika perkeleihän paljon niinku siitä, mitä oltiin Sotkamos, että oikea tie toivottavasti ei vaan ole liian myöhäistä. Niin. Nyt ei ole enää vaihtoehto, että nyt on tappiot on käytetty. Selvä. No, onko jotain peiristöllä kysyttävää? Kyllä, että Kakkun peli aika hengettömältä vaikutti, vaikka olisi parempaa olikin kuin Sotkamos. No, se on hengetöntä, kun on jäljissä. Tai hengettömän näköistä, että no, niin vaatisi niin kuin hyvät, tai vaatii hyvät nuo jaksojen alus, että saadaan henki päälle. Ja siihen sitten toinen jakso tietysti, olisiko 0-4 henki. Niin. Paha siitä. On sitten noiden. Totta. Oliko muuta? Mitäs teillä on lauantaina siellä kotikentällä tämmöinen ilmais, mikä paljon ihmisiä tulevan, niin onko murskaajaiset tiedossa vai millä mielellä lähdetään sinne
ison yleisön eteen toivottavasti. No lähdetään katkaisemaan tätä ottelusarjaa. Kyllä tässä ajatukset hyvin kirkkaana on ja tämä nöyränä olla tuota vastustajaa kohtaan ilman muuta. Että tuota, fokus pitää pitää hetkessä. Voitto riittää kotonakin samoin, että kyllä nyt ei enää ole väliä. No, jollei muuta, niin joukkue kohtaa ainakin vielä lauantaina.